Mitä taloyhtiön hallituksen kokouksessa tapahtuu? Mä oon itse 5-6 taloyhtiön hallituksessa, yhdessä on puheenjohtajana. Ja mun täytyy sanoa, että ne hallituksen kokoukset, vaikka ne on, taloyhtiöt on täysin niin kuin eri vaiheessa elämän polulla, niin on ne aika samanlaisia silti. Eli yleensä puheenjohtaja tai sitten isännöitsijä avaa sen kokouksen. Ja sen jälkeen lähdetään käymään asioita läpi. Yleensä käydään taloudellinen tilanne, eli katsotaan, että onko siellä esimerkiksi vastikerästejä, mitä on saatavia, mitä on menossa maksuun, paljonko on tilillä rahaa, tämmöisiä asioita. Ja nämä on yleensä heti siinä alussa. Ja jos katsotaan, että kaikki on ihan ok, niin siirrytään seuraaviin asioihin. Uudiskohteissa, vaikka olisi 3, 4, 5 vuotta vanhoja, niin keskustellaan joskus vieläkin niistä rakennusaikaisista virheistä ja niiden kun rakennuttajan pitää korjata ne, että mikä on se aikataulu ja katsotaan, että onko niille tapahtunut mitään. Sitten näissä vanhemmissa, missä on esimerkiksi jotain remontteja, niin keskustellaan yleensä niistä remonteista, että missä vaiheessa joku tietty remonttiurakka on. Ja varsinkin jos on joku isompi urakka, niin hallitus ylipäätään joutuu kokoustamaan vähän useammin. Uudiskohteet, varsinkin ekana vuonna voi olla, että joutuu kokoustamaan vähän useammin, 4-5 kertaa vuodessakin jopa, kun on näitä rakennusaikaisia juttuja, mutta sitten se tavallaan siitä sit se tarve niin kun, pienenee, jos ei ole mitään ongelmia esimerkiksi asukkaiden kanssa. Mulla on yksi taloyhtiö, mikä on rakennettu 2007, eli siinä ei ole enää mitään rakennusaikaisia ongelmia. Siinä ei myöskään ole mitään remontteja tulossa, eli siinä me kokoustetaan ehkä kerran maks 2 vuodessa, kun ei siellä tapahdu mitään. Mutta sitten mulla on semmoinen taloyhtiö, mikä on mun mielestä, olikohan 80 rakennettu, ja tämä taloyhtiö, sinne on tulossa remontteja, siellä on menossa remontteja, siellä on ollut vähän häiriöä niissä rappukäytävissä, niin niiden kanssa me kokoustetaan varmaan 5-6 kertaa vuodessa ainakin, koska tarvii koko ajan jollekin asialle tehdä jotain. Sitten yksi aihe on aina niin kuin tietysti häiriöt, että on tullut valituksia jostain tietystä asukkaasta, että mitä sille tehdään, onko annettu varoitus, onko puhuttu esimerkiksi vuokranantajan kanssa, ja mitä on niin kuin seuraavat askeleet, jos ei tästä parane. Ja myöskin sitten voi olla, että päätetään, että nyt ei olla tyytyväisiä siivousyhtiöön tai huoltoyhtiöön, että isännöitsijä saa sitten tehtäväkseen kilpailuttaa siivous- tai huoltoyhtiön. Ja kaikkea tämmöisiä käytännön asioita, mitä nyt ylipäätään taloyhtiössä tulee. Mä jotenkin aina aikaisemmin, siis kauan sitten ajattelin, että eihän ne taloyhtiön hallituksella, että niillä ole mitään tekemistä, että mitä ne siellä tekee, jos ei ole mitään remontteja, mutta kyllä niitä yllättävän paljon on kaikenlaisia ilmalämpöpumpun asennuksia. Sitten joku tupakoi jossain, missä ei saisi tupakoida. Sitten joku on valittanut jostain naapurista ja näin poispäin. Kyllä sellaisia pikkuasioita on aina. Mutta pääpiirteissään nämä on ne asiat, mistä siellä aina keskustellaan. Ja ne yleensä kestää semmoisen, niin kuin ehkä tunti varmaan menee melkein aina. Että tunnista 2 tuntiin kestää.